Mullahan tämä työ on niin kuin ollut erittäin suuri osa koko mun elämää. Ehkä voisi melkein sanoa, että se on ollut niin kuin, tai se on elämän tehtävä. Peruskysymyshän on se, että me ihmiset kulutamme luonnonvaroja liikaa. Ja meidän Syken tehtävä omalta osaltaan on tuottaa sellaisia ratkaisuja, että tämä kehitys saadaan jälleen kestävälle polulle. Ilmastonmuutoshan tuo meille tilanteita, joihin ei ole totuttu. Että jos ennen meillä aina talvella satoi lunta ja sitten muina aikoina vettä, nyt voi olla niin, että koko vuoden sataa vettä. Yksi erinomainen esimerkki Syken merkityksellisestä työstä on tulvien ennustaminen, joka sai alkunsa itse asiassa jo 1800-luvun lopulla Valapoton tulvasta. Sieltä lähtien on tehty havaintoja, hydrologisia havaintoja, joihin perustuen sitten on kehitetty tämä tulvaennustejärjestelmä, josta voi kyllä sanoa, että se on yksi maailman parhaita ja tuottaa siis tänä päivänä joka päivä tietoja siitä, miten tulva on kehittymässä. Keskeinen työkenttä Sykellä on vesiensuojelu ja sen edistäminen. Se alkoi jo 60-luvulla, kun Suomessa havahduttiin ylipäätänsä rehevöitymiseen. Tänä päivänä ne suurimmat panostukset kohdistuu nimenomaan maatalouden kuormituksen vähentämiseen, ja me olemme yhdessä Luonnonvarakeskuksen kanssa pitkään tutkineet, millä tavoin viljelytapoja pitää muuttaa, jotta tosiaan tämä fosfori pysyisi siellä pellolla eikä lähtisi vesistöön. Yksi suuri haaste on luonnon monimuotoisuuden hupeneminen, ja sen tiimoilta me tehdään erittäin hyvää yhteistyötä Luonnontieteellisen keskusmuseon, yliopistojen, Metsähallituksen luontopalvelujen kanssa. Ja tämmöinen näkyvä tulos siitä on aina muutaman vuoden välein tuotettavat punaiset kirjat lajien ja luontotyyppien uhanalastumisesta. Lajien kiihtyvä väheneminen ja ilmastonmuutos ovat Suomen ympäristön tämän hetken pahimpia uhkia. Ympäristökeskuksessa tilannetta seurataankin silmä kovana. Pohjoiseen kun ennustetaan ennätystulvia, koska luntakin on tulossa märkää ja painavaa nuoskalunta. Nyt on tulossa tosiaan semmoinen 10-20 milliä ehkä viikon aikana, 10-20 kiloa lisää. Suomen ympäristökeskus selvittää parhaillaan, millaisia kasveja ja eliöitä Helsingin merenpinnan alla elää. Muistatteko tämän ympäristöuhan? Myös järvien happamoittaminen. Järviä ja maaperää happamoittavat päästöt vähenivät 90-luvulla. Myös ympäristömyrkkyjen eliöille aiheuttamat haitat on saatu vähenemään. Eli se on tavallaan hyvin rohkaisevaa, että näihin kehityksen suuntaan voi myös vaikuttaa. Kyllä siihen nimenomaan voi vaikuttaa, kun tahtoa löytyy. Meillä on niin kuin kaikki valmiudet tehdä ne muutokset, joita tarvitaan. Kysymyshän on vaan tahdosta. Tulevaisuudessa me keskitymme entistäkin enemmän näihin isoihin asioihin, kuten ilmastonmuutoksen torjuntaan. Lähtökohta on tietysti vahvistaa kiertotaloutta, koska sillä pystytään vähentämään luonnonvarojen käyttöä. Sen lisäksi tarvitaan radikaaleja muutoksia energiantuotannossa, liikkumisessa, liikenteessä ja sitten koko ruokajärjestelmässä. Kaupungit ja kunnathan on ihan keskeisessä asemassa tämän muutoksen aikaansaamisessa. Syke on tätä tietoa heille tuottanut jo pitkään meidän hiilineutraalit kunnat -hankkeessa, joka nyt viime vuonna nousi aivan uuteen lentoon, kun siihen liittyvät muun muassa Turku ja Tampere ja muutamat maakunnat. Kun me onnistutaan löytämään ratkaisuja ilmastonmuutoksen torjuntaan, nimenomaan kestäviä ratkaisuja, samalla huolehditaan siitä, että luonnon monimuotoisuus eli luonnon kirjo vahvistuu ja sen seurauksena ihmiset voivat hyvin. Kaiken tämän taustallahan on ymmärrys ja Syken yksi keskeisimpiä tehtäviä on
tuottaa sitä tietoa ja saattaa se myös käyttöön. Ei se ole varmaan helppoa, mutta kyllä mä haluan uskoa, että suomalaiset on sen verran fiksuja, että ne pystytään kumminkin tekemään.